Päivää, päivää. On nyt hetki, oi saakeli kuli epätasasta. On nyt hetki mennyt, kun ollaan videota saatu, mutta josko tämä nyt tästä sitten. Mä kuvaan nyt vaan puhelimella poikkeuksellisesti, kun mulla tuo GoPro, niin akku ilmeisesti sanoi sopimuksensa irti, koska vaikka se lataa täyteen, niin siinä tulee siltikin tukemaan, että akku tyhjä ja se sammuttaa itse itsensä se laite. No joo, täällä ollaan pellolla touhuamassa. Täällä on pari vesivakoa, mitkä pitäisi saada pois. Tämä on rullakarhilla aloitettu jo tätä hommaa, mutta mulla on nyt jousikas perässä, että jos sillä tulisi parempi. Jousikas perässä, niin vesivaat pitää tukkia ja mitä tuossa nyt näkyy. Sillä lailla. Joo, ei ole tosiaan hetkeen tullut nyt videota, mutta josko se nyt tästä. Mun pitää tilata tuohon GoProhon nyt kahdet akut sitten lisää. Se maksaa 50. Semmonen setti, missä on kahdet akut tosiaan. Tosiaan. Kylläpäs se nyt rupes pontottamaan hyvästi laitetta. Tämä ei ole varmaan millään lailla tasasta tämä kuvanlaatu, mutta koitetaan nyt pärjätä tämän kanssa. Mättäitä täällä on paljon, että voi olla, että täällä joutuu vielä kerran käymään rullakarhilla vielä niin kuin jäljestä päin. Mutta mättäitä se repii tämä jousikas kyllä ihan huolella. Se on VM:n 4.5, eli 4.5 metrinen VM. Se on ihan asiallinen ollut meidän käytössä kyllä tuo. Siinä on tuo etulata, mikä on tosi hyvä varsinkin kynnösten tasoittamiseen. Se on kyllä todella hyvä siihen hommaan. Sitten tietysti tuo jälkihara, kun se vähän haraa noita paakkeja, niin se sitten rikkoo niitä samalla. Totta kai pakkeri olisi parempi, mutta kun ei nyt ole semmoista tähän hätään, niin mennään tällä. No joo, tosiaan jutun pääaihe. Mä mietin pitkään, että teenkö mä tästä ollenkaan videota. Että onko tästä järkevää tehdä videota, mutta meikäläiselle suoritettiin eräs toimenpide, mitä uskonnollisessa yhteisössä suoritetaan lähestulkoon kaikille. Elikkä lähti liikkuvat veks. Jäi sinne vielä liikkuvia jäljelle. Tehtiin se säästävänä se leikkaus, mutta nuppi on nyt melkein paljas sitten. Siinä oli vähän ongelmana sitten se, että siinä alkoi olla tulehuksia ja se oli siinä, että juuri sai kusen tulemaan, mahtumaan tulemaan, niin se oli nyt se, mikä aiheutti toimenpiteen esinahan poisto. Meinaa olla kipeä, se tehtiin viime perjantaina, nyt on keskiviikko. Se tehtiin viime perjantaina se leikkaus. Toimenpide ja meinaa olla edelleen kipeä, että särkylääkkeiden voimalla tässä nyt on menty aika pitkälti. Mutta ei se nyt mitään. Jos on jotakin kysyttävää moisesta operaatiosta, niin saa totta kai kysyä. Tehtiin spinaalikuudutuksella, eli mikään muu ei periaatteessa liikkunut paitsi suu. Se oli aika häijytunne. Se oli aika häijytunne.
en tykännyt siitä toimenpiteestä kyllä yhtään, mutta tuota, tehtävähän se tietysti oli. Joo, ja hereillä oltiin koko toimenpiteen aikaa. Elikkä ihan hereillä oli tuota noin, mutta mitä en tosiaan tuntenut. Se siinä oli kyllä niinku jännääkin, että siitä ei tuntenut niinku yhtään mitään. Leikkaushaavasta tuli siisti, oli siistin näköinen. Ja ammattilainen oli kyllä tämä kirurgi. Mä menin Seinäjoen keskussairaalaan aamulla 7.30 ja tuota sisääntulotarkastukseen pääsin jo oikeastaan siinä varmaan 9 aikaa. Ja sitten siitä meni jokunen tunti, niin pääsin tuota sitten toiseen tarkastukseen. Ja tota, sitten sen jälkeen mä nukuin siellä tuota noin niin odotustilassa vaan, ja sitten tuli viimein hoitaja hakemaan, että saa mennä leikkaussaliin. Siitä sitten vaan saliin ja propit kylkeen ja selkään ja sitten leikkuu pöydälle. Leikkaus itsessään ei kestänyt kuin semmoisen varmaan vajaa tunti. Leikkaus oli sinänsä kyllä tosi nopea. Siinä ei niinku kauaa kyllä mennä. Sitten heräämyyn sinne ja tuota vuotojahan oli totta kai aika paljon. Musta pystyi sitten aika nopeastikin leikkauksen jälkeen, mutta tuota noin niin vuotoja oli paljon. Mulla oli niinku, nyt on parit bokserit mennyt vaihtoon ja tai kokonaan roskiin ja sitten tuota noin niin no nämä sitten on ollut semmoista, että on niin pussu housuille, kun se kusi lähtee ihan mihin suuntaan sattuu sieltä. On pussu housuille parinkin kertaa ja näin edespäin. Ei ole niin kuin jälkimainingit, ei ole mitkään mukavat, mutta josko se tästä nyt sitten. Joo, ei oikeastaan tämä ihmeempää. Katsotaan nyt vähän se, että milloin mä saan ne tuota akut tuohon GoProon. Olis tässä ollut kuvaamista, kuulkaa, vaikka kuinka paljon, mutta ei vaan oo pysty. Mikä oikein jaksa? Ei oo ollut semmoista motivaatiota. Pitäis kerätä motivaatiota vähän enemmän tänne YouTuben puolelle. TikTokissa mä oon ollut nyt aktiivisena kyllä, että käykää siellä katsomassa kanssa, mitä se homma on. Mutta joo, ei mitään. Tässä tämmönen pätkä ja jos jotakin kysyttävää heräs, niin saa kysyä. Mä tiedän, onko tuosta nyt keltain kysymistä, mutta kysyä saa. Kommenttikenttä on mulla aina ollut. En sulje koskaan kommenttikenttä. Ja tilatkaa kanavaa. Senkin voi sanoa. Joo, se on moro.